Joo, no niin, nyt onkin vähän aikaa taas ollut avaamatta lootboxeja ja meitä on 142 kertynyt, että totta, niin, eihän tässä sitten muuta kuin ruvetaan availemaan. Aha, tämmönen erikoinen boksi. Vai niin? En pelaa Winstonia. Katsotaas. Hetkinen. Niin, ja sitten oli Anniversary Lootboxes. Joo. It's a given time of year. I've got nothing to hide. Okei. Massia. Jaha, aika hauska skini. En kyllä tätä hahmoa pelaa, mutta ihan kiva värimaailma. Midnight. Nyt meillä on tauhkaa. Hyvä näköisiä on vaatit, on carbon fiber hulkki. Mikä se tämä on? Ei. No. Ihan siisti skini, mutta todella typerä toi tukka. Ja se heiluukin tuolla asusti. Nää. Enkä mä pelaa Tracerin. No niin. Herra jestas. Blackheart. Pitäisikö ihan vaihtaa tohon? Mulla on nyt toi Boulder, joka on kyllä tosi hieno. Tää musta on aika tumman puhuva. Mä pistän sen päälle. Jep. I'm sure there's a reasonable sign. Reimattiahan mä pelaan ja sitten taas jotain kivaa. Okei. Honeydew. En oo kyllä kovaa fani tämmöselle. Mieh. Pelaan kyllä meitä joskus harvoin, mutta mulla on muistaakseni jouluaiheena se on siis. Tai talviaiheena, siinä on kaikennäköistä lumiukkaa. Siinä oli anniversary lootboxi sit. Ja sitten minä näin. Mitä? Archives lootboxes. Siitä lienee vähän aikaa, kun mä oon niitä viimeksi availlut. No. Ainakin siinä on mahdollisuus tulla jotain ihan hassua. Tai sitten ei! Oh, jaa. Guishin. Se on varmasti japania tarkoittaa kastemato, en tiiä. Jännä toi lintukin on tämmönen robotti. Vähän liian robotti ehkä mun maku. Vähän turha robotti. Joo. Ja, siinä oli noin taas. No niin, nyt päästään näihin normaaleihin lootboxeihin, joita on vaan 100. Tässä menee vähän aikaa. Pitää spacea vaan pois. Joo. No, kultaa sentään. Jaha. Joo, kyllä. Mä
poliittisesti latautunut Victoribus. Mikäs tämä on? Carbon fiber. Mikähän mulla nyt on? Ei tää musta oikein. Tää tämmönen tumma ei oikein mun mielestä sovii tuonne tuon semmoinen. Ei se on. Levelikin on tippunut nelosesta kolmoseen. Se olisi hirveetä, jos mä välittäisin. En mä koskaan endorsa ketään tässä pelissä. En mä tajuu mitään hyötyä siitä. Näyttää peukkua jollekin. Saanko siitä jotain? Ei noin. Taas. Hirveen latautuneita, ei. Oho, pinkki. Jaha, skeltsä. Okei. Yeti Hunter. Ihan siisti, mutta ei niin hieno kuin sen. Herra jestas. Aika siisti merirosvo. En pelaa baptistia, mutta jos pelaisin tota, niin mä käyttäisin ehkä tätä skinia. Toi aika siisti. Merirosvo. Badassen. Mitähän? Tää on Sigman. Siinä on nimesti kuva, että Sigman päässä on vika. En mä spreijaa pelissä koskaan ollenkaan. Mä en yleensä kyllä jaksa. Oikein nää semmoista hyötyä sitä. Mitä ihmettä? Ai niin joo joo. Tää on se kuvitteellinen arcade-peli tässä pelin sisällä. Jahas. Jup. No kyllä nyt tulee nyt tota... Mikä tää on? Echoed. Tää on kyllä aika siisti tämmönen yksinkertainen pinki. Vaalee violetti, mikä tää on. Tää on ihan siisti näköinen. Ja muutenkin hyvä modeli. Tykkään. En toki pelannut kokeilun vaan. Okei, lähden. Vähän liikaa kikkailua. Mä en oikein osaa kikkailla. Enkä paljon mitään muuta. Noniin. Se on hyvä. Saa välillä näitä skinejä tälle Ekollekin. Echo! Se on kyllä aika siisti. Mulla on nyt toi O, eli se on se, että se pysäyttää vissiin Reinhardin hyökkäyksiä. Kukaan sille täytää tämmöstä. Se on ehkä siistimpi.
Siistipi kun toi. Ei, että mä vaan niskakippi. Miten se mulle ei tuu niskakippiks mistä? Paitsi flipperipelejä sitä. Jostain syystä. Aina kun mä pelaan flipperipelejä tietokoneella. Ja siitä on toki vuosia. Kuitenkin ihan siis bensinkin. Mä tuli niskakippiks, enkä mä tajun miksi. Joo, aika jännä. Niitä kun pelas, niin rupesi tulemaan niistä kipeeksi. Siinä jotenkin siinä jännitä tai ei liikkunut tai jotain. Ei oo koskaan missään muussa pelissä. En tai. Ihan siitä. Oh. Tää on ihan kauhea. Mä en käsitä ihmisiä, jotka ois pelaa sarjaa. Hyi. Typerä hahmo. Ei oo oikein tästä sieltiä, eikä oikein mitään muuta. Hei, mä en oo koskaan vissiin nähnyt tätä oikeeta naamaa. Tää on ihan siisti, jos mä pelaisin tätä enkä mä tietenkään pelaa, mutta jos pelaisin, niin tää on ehkä aika siistiskin. Kauheasti kaikkia värejä. Joo. No, mulla on Lunar nyt käytössä. Se on kuulukko. Kyllä tulee ekokamaan. Joo. Siinä on kaksi eko-juttu. Onpas hassu fysiikkakaverilla. Oi. Kyllähän tässä enimmäkseen on tämmöistä turhaa taukkaa, mitä kukaan ei halua. No, useimmat ei halua. No, minä en halua. Hei. Hyvä väritys. Mikä? Stunt Rider 76. Tää on kyllä ihan hauska. Aika älyt. En mä pelaa Soldieria, mutta jos pelaisin, niin en mä varmaan tota olla pitäis. Se Amerikka-teemainen. Kyllä aika siisti. Se on ehkä mulle skini. Se oli Lucio-muroja. Josta tuli mieleen, että mulla on kyllä vähän nälkä. Onpas kovis. Ekko. Tää on hienoo. Aha. Siis. Niin tää on eri. Tää on merirosvoskini, mutta eri kuin se äskenen, mikä me saatiin. Tässä on tämmönen eri väriteema. No, mikä? Voi hyvänen aika. Butterfly. What a beautiful butterfly. On kyllä aika siisti. Mulla on nyt klassikskin. En oo pelannut sitä yhtään, mutta tää on kyllä tää on aika siisti. Mä pistän sen päälle. Toi on aika siisti. No, mitäs sitten? Okei, okay, mulla on nyt toi
Horn, joka on periaatteessa ihan tavallinen skini, jossa on vaan violetti väritys. Tehän tää Safari sitten. En oo ihan vakuuttunut, että toi on parempi. Mä tykkään sitä violetista ihan kohtuuttoman paljon. Siisti. Jaha. Like a wrecking ball. Mikä takia ne nimessä Wrecking Balliksi? Miksi sitä on vaan Hammond, niin kuin se oikein nimi on? Ehkä se on se kokonaisuus, mikä on sitten Wrecking Ball. Okra. Siisti kyllä. Voisin ehkä pitää tätä, jos pelaisin Traceria. En tietenkään pelaa. Miksi pelaisi? Alright, okei. Okay. Sombra en tietenkään pelaa. Miksi? Hyvänä aika. Mut aika hauska, kyllä. Los muertos. Laitetaan se equip. No. Pidetään päällä, vaikka en koskaan sitä tule näkemään toiminnassaan. Joo, hyvä väri. Ainakin sain nyt tulla Reinhardtille. Eikä siinä muuta tullut joku Reinhardtille se musta. Mustan puhuva skini, se oli sellaista. Yleensä näissä sadan, tai useamman sadan hankkeja vahvassa tulee yksi tai jopa kaksi musta, mitä oikeesti käy. Muuten taitaa.
ihan siisti kyllä. Banana. Siisti väri. Okei, no niin. Hei. Mikäs mulla nykyään on? Scrooge. Onko sittenkin Scrooge parempi kuin Gambleri, elikkä Scrooge oli se Ebenezer Scrooge, elikkä siitä. Siitä. Mä en muista mikä se nyt oli se tarina, mutta se on kyllä aika siisti on se silinterihattu ja monokkeli. Mutta ei oo huono kyllä tääkään. Mä pistän heitä päälle. Tää ei oo semmonen hassuttelu, tää on semmonen vähän niinku siisti, enemmänkin kuin hassu. Scrooge on hassu. Nää on vaikeita valintoja joku tehdä. Pitää huomaa, että se on hirveästi merkitystä niin peli menestymisen kannalta. Ai ei oo. Miten tää eroo Sharkbaitista? No ei yhtään mitenkään. Hieman eri väri. Pistetään vaihteluboks päälle tää. Oh, nyt on sekin. Hemmä loppuu tänään. Paljon vielä. 22. Juupa se juu. Tähän loppuun vedetään tosi siistiä. Kato nyt se tuli sinne, herre. Okei, on siisti. En pelaa Faraa. Mutta on siisti. Laittaisinko sittenkin ton kyllä päälle? Laitan. Toi on siisti. Toi on tosi siisti. Pitääpä joskus harkita. Pelaa valinnoita. Noniin, viimeisiä viedään. 10 jäljellä. Herra, jos tässä kaksi keltaista. Jos toinen on aivan turha. Mutta toinen on Barbarian. Mulla on nyt siis Siberian Front. Mikähän toi on, en muista. Niin kuin en pelaa sarjaa, kuten olen jo monta kertaa sen todennut. Kaksi teltaista teemiä. Hyi. Tää on sitten hirvittävän näköinen skin. Aivan kauhe. 4 jäljellä. Jaksaa ensin. Yksi. 2. Kaanon.
Torbjorn. No sittenkö viimeinen? Menin jo laskuun kanssa. Kylläpä kyllä. No joo, hei. Yksi Reinhardt-skini ja yksi Varas-skini, jota en tule koskaan käyttää. Tämmönen satsi tällä kertaa. Massiikin on aika hyvin. Lol. Palataan.